Joo, kiitos puheenjohtaja ja oikein mukavaa iltapäivää kaikille. On ollut tosi mielenkiintoinen päivä ja nyt tulee seuraava tämmöinen palanen tähän kokonaisuuteen. Mä puhun vähän perheestä ja niin tässä on turvallinen kasvuympäristö. Tietysti se on se tavoite, mitä me kaikki tavoitellaan, että se olisi niin kuin aina hyvin turvallinen ja lapsen kehitys olisi turvattu ja perhe voisi hyvin. Ja mä jonkun verran menen siihen, että mikä se perhe lähtökohtana on, mutta sitten mä aika nopeasti hyppään tähän näkökulmaan siitä, että millaisia riskioloja perheissä voi olla, miten niitä voidaan tunnistaa ja miten perheitä voidaan tukea niissä riskiolosuhteissa. Et muutetaan näkökulmaa sitten aika nopeasti onnellisesta perheestä vähän semmoiseen, milloin haasteita. Ja mä kokosin tuohon otsikkoon oikeastaan semmoisia asioita, mitkä perinteisesti liittyy perheeseen. Vanhemmuus, lapset, parisuhde on semmoisia asioita, mitkä aika usein liitetään perheeseen, ja niinhän ne tietysti siinä onkin. Tietysti voi olla hyvin monenlaisia perheitä, mutta tässä katsotaan niin kuin lasten näkökulmasta, niin mä otin tuohon tuommoiset niin kuin hyvin perinteiset asiat mukaan, mitkä on tärkeitä. Ja tietysti vanhemmilla on vastuu lapsen hoitamisesta ja kasvattamisesta tietenkin, päävastuu siitä ja myöskin siitä, että lasta kuunnellaan ja ymmärretään ja huomioidaan ja turvataan hänen kehityksensä ja kasvunsa siinä perheessä ja ylipäätään elämässä. Ja tietysti näissä tilanteissa niin semmoinen lämmin ja positiivinen parisuhde ja vanhemmuus on tärkeää, että se lapsi voisi mahdollisimman hyvin ja se perhedynamiikka olisi niin kuin positiivista pääosin. Tietysti perheillä on aina erilaisia haasteita, mutta ne on hyvin monenlaisia ja useimmista asioista perheet selviää itsekseen ja suurin osa perheistä ja lapsista tietenkin onneksi voi hyvin Suomessa ja kansainvälisesti. Erityisesti Suomessa meillä on hyvä tilanne, kun katsotaan niin kuin ylipäätään niin kuin perheiden ja lasten tilannetta. Mut silloin kun tarvitaan, niin perheillä on oikeus tarpeenmukaiseen tukeen ja mahdollisimman varhain, jotta heidän arjen kuormaansa voitaisiin vähentää. Ja tietysti sit on erityisen haasteellista tietää se, että milloin sitä tukea tarvitaan, mitkä on ne tilanteet ja miten ne tuen tarpeessa olevat perheet ja lapset, miten me löydetään ne. Ja seuraavassa mä ajattelin tuoda joitain tähän liittyviä näkökohtia esille. Tavallaan semmoisia poimintoja siitä, mitä tutkimustieto sanoo ja mitä kokemuksia itselle on tullut näistä asioista vuosien varrella. Että mä oon taustaltani terveystieteilijä ja tosiaan tehnyt perheväkivaltaa ja lasten kaltoinkohteluun liittyvää tutkimusta parisenkymmentä vuotta. Meillä on tutkimusryhmässä monenlaisia asioita liittyen siihen saatu esille. Ja tietysti kerätty paljon kansainvälistä tutkimustietoa myös näiden asioiden taustaksi. Ja tosiaan, miten niitä kaltoinkohtelun tai ylipäätään perheen riskioloja voi tunnistaa? Me ollaan tehty semmoinen hoitosuositus, tai oikeastaan päivitetty se vuonna 2015. Se alun perin valmistui 2008, mihin me koottiin tietoa siitä, että miten niin kuin erityisesti lasten kaltoinkohtelua, miten sitä voi tunnistaa, millaisia riskioloja siihen liittyy, mitkä on merkkejä kaltoinkohtelusta, minkälaisia periaatteita ja keinoja on tunnistaa ja puuttuu mahdollisimman varhain tähän kaltoinkohteluun. Ja tässä jotenkin mä näkisin sen kaltoinkohtelun ja siihen liittyvät riskiolot aika laajasti, että siinä niin kuin puhutaan silloin fyysisestä väkivallasta, kuritusväkivallasta, seksuaalisesta väkivallasta, hoidon laiminlyönnistä, psyykkisestä väkivallasta. Nämä kaikki tavallaan liittyy tähän kaltoinkohtelun eri puoliin. Ja tietysti perheen on hyvin tärkeää tietää aika paljon, ja on tehtykin paljon tutkimusta siitä, että millaisia nämä lapseen, vanhempiin ja perheeseen liittyvät riskitekijät on, ja millaisista asioista ne riskiolot muodostuu. Ja ammattilaisten täytyy tietysti tietää niistä paljon, jotta se voi tietty ammattilainen ja tietyt ryhmät voi niitä sitten arvioida ja tunnistaa. Että pitää olla tietoa ja arviointikykyä. Ja erityisen tärkeää on se, että miten näitä riskien kasaantumista voidaan tunnistaa ja mahdollisen ylisukupolvisuuden huomiointia siinä. Että useinhan nämä riskiolot siirtyy sukupolvesta toiseen ja esimerkiksi perheväkivalta tai mielenterveysongelmat tai päihteiden käyttö on sellaisia asioita, mitkä usein muodostaa tämmöisen niin kuin kolmiyhteyden, niin kuin tänäänkin ollaan monta kertaa kuultu, että ne tavallaan yhdessä muodostaa aikamoiset riskiolot perheessä. Perheen kokonaistilanteen huomiointi on valtavan tärkeää, että me ei voida tavallaan tuijottaa tietynlaisiin riskitekijöihin ja syyllistää perheitä niiden osalta tietenkään, vaan meidän pitää katsoa se kokonaisuus siinä perheessä ja se tilanne, missä se perhe elää. Kansainvälinen tutkimustieto tuo esille erilaisia tunnistamisen ja varhaisen puuttumisen keinoja.
Ja monissa tutkimuksissa on tuotu esiin sitä, että erilaiset riskiarviointityökalut ja mittarit on hyvin käyttökelpoisia osana kokonaisarviointia. Että mä haluan korostaa sitä, että ei näitä tarkistuslistoja tai muita työkaluja ei voi käyttää semmoisenaan, vaan osana sitä perheen ja lapsen tilanteen kokonaisarviointia. Sitten ihan tietysti perinteisesti vanhempien kanssa keskustelu siitä perheestä ja lapsen kanssa, mitä vanhempi lapsi, niin sen paremmin tietysti hänen kanssa pystyy siitä myös keskustelemaan, että miten, mikä se tilanne on perheessä, havainnoida lapsen ja vanhemman välistä vuorovaikutusta, tehdä kotikäyntejä. Sehän on meidän Suomessa ollut tämmöinen perinteinen hyvä menetelmä, että on menty koteihin, terveydenhoitajat on mennyt jo äitiysneuvolasta ja lastenneuvolasta koteihin, ja sitä jossain vaiheessa vähennettiin, mutta nyt ollaan onneksi monissa paikoissa lisätty taas kotikäyntejä. Siellä ne perhe ja lapsi nähdään niin kuin omassa ympäristössään, ja se on tutkimuksissa todettu erittäin tehokkaaksi keinoksi ihan tavallistenkin perheiden hyvinvoinnin edistämisessä, puhumattakaan sellaisista, kenellä on niitä riskiolosuhteita elämässään. Ja moniammatillinen yhteistyö on hyvin, hyvin tärkeää näissä asioissa. Että mikä ammattiryhmä, varsinkin jos perheellä on haasteita ja ongelmia, niin harvoin pystytään ratkaisemaan niin kuin yhden työntekijän tai yhden ammattiryhmän voimin näitä asioita. Ja tutkimustieto näistä kaikista menetelmistä sanoo, että näistä on apua, kun niitä käytetään niin kuin oikein ja oikeissa tilanteissa. Ja perhe tarvii ilman muuta tukea ajoissa, sitä pitää pystyä ennakoimaan, antaa sitä tukea mahdollisimman varhain, jos tarvitaan, ja ennen kuin se tilanne siellä perheessä riistäytyy käsistä. Et esimerkiksi mä olin mukana semmoisessa lasten kuolemien tutkinnassa, mikä onnettomuustutkintakeskus teki joitakin vuosia sitten. Me tutkittiin siinä 3 vuoden aikana kuolleet lapset ei-luonnollisten kuolemien osalta. Ne oli vuodesta 2009-2011 tehtiin tämä selvitys. Ja siinä me todettiin muun muassa semmoinen yksityiskohta, että siinä aikana tapahtui 13 lapseen kohdistunutta henkirikosta. Ja kun me tutkittiin aika tarkkaan niin kuin niiden perheiden ja lasten taustat pitkältä ajalta taaksepäin, niin pitkälti kun päästiin, niin siellä oli ollut näillä perheillä hyvin pitkään jatkuneita ongelmia suurimmalla osalla. Että tavallaan niitä oli yritetty auttaa, se ei ollut jotenkin tehonnut, tai sitten ei ollut huomattu kovin paljon niitä ongelmia, mitä olisi tehty mitään tarkempia selvityksiä ja tukitoimia. Ja me siinä mietittiin tietysti semmoista moniammatillisen työtavan niin kuin suosittelemista mahdollisimman varhain, esimerkiksi perhekeskustyyppisesti, mitä nyt Suomessa tämän sote-yhteydessä erityisesti tuodaan esille, että se on hyvä tapa niin kuin tutustua paremmin perheisiin ja lapsiin. Ja me myös suositeltiin sitä, että pitäisikö Suomessakin alkaa tekemään tämmöisiä serious case reviews-tyyppisiä arviointeja semmoisista tilanteista, kun esimerkiksi lapsen tämmöinen henkirikos tapahtuu tai muu sellainen kuolema, missä on selvitettävää. Että pitäisikö meidän ryhtyä siihen, mitä monissa maissa jo tehdään, esimerkiksi Englannissa ja muualla tehdään näitä tämmöisiä tällaisia selvityksiä näistä vakavista tapauksista ja kuolemista, jotta voitaisiin sitten oppia siihen ennaltoehkäisyn lisää. Se oli semmoinen yksi ajatus, mikä siinä kohtaa tuli mieleen. No sitten tässä on esimerkkinä meidän ihan uusimmista tutkimushankkeista. Me ollaan arvioitu kaltoinkohtelun riskiä semmoisella CAP-mittarilla, eli Child Abuse Potential-mittarilla. Se on alun perin Amerikassa Joel Milnerin kehittämä mittari 80-luvulla. Psykologian parissa kehitetty mittari, ja siinä tavallaan siinä on 160 väittämää, ja sen avulla pyritään arvioimaan sitä erityisesti fyysisen pahoinpitelyn tai kuritusväkivallan riskiä niin kuin perheessä. Ja se on tosi paljon testattu mittari kansainvälisesti, sitä on käytetty kymmenissä maissa, voisi melkein sanoa, ja se on käännetty monille kielille, ja me testattiin se nyt Suomessa joitakin vuosia sitten, ja meillä on tuo artikkeli, mikä on siitä tavallaan se mittarin valinnoinnista ja tuloksista, niin se on nyt hyväksytty julkaistavaksi ja pitäisi tulla tässä, ehkä ei tänä vuonna, mutta ensi vuoden alkupuolella varmaan tulee ulos siitä, miten se Suomessa niin kuin toimii. Ja me todettiin, että se löytää aika hyvin tämmöiset perheet, jotka on erityistuen tarpeessa. Siinä ei kysytä mitään kaltoinkohtelusta, vaan siinä on väittämiä tavallaan siitä, että kokeeko se vastaaja itsensä yksinäiseksi tai onnelliseksi, tai onko perheessä riitelyä, onko niin paljon konflikteja. Ja sitten kun ne vastailee siihen, sitten, miten ne ajattelee sen oman tilanteensa olevan, niin siitä voidaan laskea semmoinen riskipisten luku tavallaan, mikä sitten osoittaa sitä, onko riski kohonnut vai eikö sitä riskiä ole.
me todettiin siinä, että perheet löytyy hyvin, mutta sitten siinä meidän seurannassa, mitä me tehtiin, niin siinä tavallaan sillä interventiolla, mikä oli näille riskiperheille siinä meidän koeryhmässä, niin siinä ei tavallaan ollut, niin kuin, ei saatu semmoista vastetta sillä meidän interventiolle, kun me ajateltiin, vaikka meidän mielestä se oli tosi hieno, mutta siinä oikeastaan se johtopäätös, mikä me sitten tehtiin siitä meidän tutkimuksesta ja siitä asetelmasta ja tavallaan sitten erityisesti meidän interventiosta, että ei voi olla sellaista interventioa, mikä on kaavamainen ja rutiiniomainen kaikille perheille, vaan se pitää soveltaa sen perheen tilanteen mukaan. Perheet löydetään tällä mittarilla, mutta se mitä sitten perheen kanssa tehdään, niin se pitää lähteä niin kuin sit perhekohtaisesti. Ja me ollaan nyt sit sitä jatkamassa sillä lailla, että meillä on otettu, tästä mittarista on olemassa sellainen lyhyt versio, siinä on 25 väittämää, ja se on testattu myöskin, ei Suomessa vielä, mutta me otetaan se nyt käyttöön tässä meidän hankkeessa vuoteen 2018 mennessä. Me saatiin STM-rahoitusta siihen ja meillä on tietyllä alueella, me otetaan sitä käyttöön pilottineuvoloissa ja sairaalan lasten ja naisten osastoilla ja katsotaan sitä, tavallaan sitä riskiasiaa niin kuin sitten sitä kautta yritetään saada selville. Ja me ei siinä hankkeessa mitään tavallaan haeta niin kuin sitä, että me lasketaan niin kuin ne riskipisteet, vaan sen mukaan, mitä se perhe vastaa tai se vanhempi vastaa siihen lomakkeeseen, niin siitä lähtee se keskustelu liikkeelle ja sitten mietitään, mitä tehdään, mitä se perhe niin kuin tarvitsee. Ja tavallaan niitä perheitä tuettaisiin niin kuin sen heidän oman tarpeensa mukaan. Ja esimerkiksi lasten kasvattamisesta on tarkoitus sitten keskustella, kuritusväkivallasta, luopumisesta ja sitten muista asioista tavallaan sitten sen mukaan, mitä ne perheet tuo esille. Ja tietysti sitten mahdollisesti antamalla heille sitten tukea, myöskin konkreettisempaa tukea, riippuen tietysti siitä, miten se sitten se homma organisoituu tavallaan siihen meidän hankkeen ympärille, mitä kaikkea me saadaan siihen sitten mukaan. Mutta meillä on niin kuin aika hyvä verkosto kyllä nyt siinä ja ohjausryhmä on hyvin sitoutunut. Et mä uskon, että kun me ensi vuoden alussa nyt otetaan se mittari käyttöön, niin saadaan hyviä kokemuksia ihan osana kliinistä hoitoa, sitä ruvetaan tarjoamaan niin kuin kaikille. Et ei valita perheitä, ettei nyt näytätte siltä, ettei saattaisi olla riskiä, vaan siis kaikki täyttää sen, ketkä vaan siihen suostuu. Et se on niin kuin lomake muiden joukossa ja katsotaan, miten se meillä toimii. Saadaanko sen avulla otettua puheeksi niin kuin asioita, mitkä on tärkeitä ja mistä on apua. Ja sitten mä kokosin tähän vielä sitä vähän, että mikä näiden lapsiperhepalveluiden ydin ylipäätään niin kuin on, millaisia palveluita niin kuin tarvitaan ja just tavallaan näiden riskiolojen niin kuin näkökulmasta tai miksei ihan kenelle tahansa perheelle ja lapselle. Et jotenkin lähtisi niin kuin aina lähettää siitä, että se meidän asiakas eli se perhe ja lapsi on se ydin, mistä me lähdetään liikkeelle ja tavallaan meidän toimet yhteiskunnan tai terveydenhuoltojärjestelmän tai lapsiperhepalveluiden tai työntekijöiden näkökulma lähtisi aina siitä, mitä se lapsi ja perhe tarvitsee. Ja siihen me tarvitaan moniammatillista yhteistyötä, mikä on rakenteellisesti ja sisällöllisesti hyvin, hyvin toimivaa ja jotenkin sitten sujuu niin kuin silleen, siinä hoitoketjussa tai palveluketjussa joustavasti. Ja jotenkin mä ajattelen, että meillä on nyt hyvä mahdollisuus tehdä se tässä sotessa. Et se on niinku semmoinen toive, mikä itsellä niinku on, että tässä olisi niinku mahdollista järjestää ne palvelut ihan jatkumoksi jostain perhekeskuksesta tai neuvolasta niinku eteenpäin sen mukaan, mitä se lapsi ja perhe niinku tarvii. Ja se edellyttää sitä, että meillä se yhteistyö on vastavuorosta, sitä suunnitellaan hyvin, tieto kulkee sovitusti ja saadaan myös palautetta. Et tavallaan niinku, jos joku tekee lastensuojeluilmoituksia ja sen perheen tilannetta aletaan selvittää, niin tavallaan siitä tulisi palautetta myös niille, ketkä sen ilmoituksen on tehnyt. Et meidän lakihan ei niin kuin tavallaan estä sitä, mutta siis siinä pitää olla hyvät perustelut tietenkin aina, että milloin sitä tietoa voidaan siirtää, mutta me mietittäisiin sitä, että millä tavalla sitä tietoa voidaan siirtää sillä lailla, että kaikki tulee autettua ja tavallaan se perhe ja lapsi niin kuin voisi paremmin. Et lähtökohta olisi se, mikä niille on parasta ja meillä olisi yhdessä sovitut käytännöt siihen, miten tämä homma niin kuin parhaiten toimisi. Ja yhteistyön tulee ulottua eri tasoille, kattaa lapsiperheen kaikki palvelut. Ja tosiaan, että meidän koulutus ammattilaiselle olisi sellaista, että se tukisi tätä yhteistyötä, että sitä, että mitä se kukin ammattiryhmä, niin kuin omaa asiantuntemusta kukin ammattiryhmä itse tarvitsee. Tietysti semmoinen tavallaan, jokaisella on se oma rooli, mutta miten me tehdään kaikki yhdessä, niin se olisi niin kuin, molemmat on yhtä tärkeitä.
Että meillä on tavallaan niin kuin oikeastaan pakko oppia tekemään yhteistyöt paremmin, jos me aiotaan todella auttaa lapsia ja perheitä. Että se on niin kuin ihan semmoinen jotenkin selvä juttu, että, me, että se ei voi olla niin kuin kauhean pinnallista tai työntekijälähtöistä, vaan se pitää olla perhelähtöistä se toiminta. Jotenkin se, että me pystytään perheen kanssa ja lapsen kanssa avoimesti puhumaan asioista, keskustelemaan asioista niiden oikeilla nimillä, niin se on tosi tärkeää. Että perheet arvostaa sitä, että puhutaan suoraan, eikä niin kuin olla jollakin seurantalinjoilla, eikä niin kuin tavallaan sit oikeasti sanota, mistä on kysymys, mitä me halutaan seurata. Että ei, jotenkin mä haluaisin niin kuin melkein sanoa, että ei meillä olisi mitään turhaa hyssyttelyä, eikä turhaa hienotunteisuutta. Että meidän pitäisi puhua asioista fiksusti, mutta niiden oikeilla nimillä. Ja se hyvä vuorovaikutus perheen ja ammattilaisten välillä, se on se avain. Että siitä on tehty myöskin tutkimusta, että mikä niin kuin näissä erilaisissa hyvissä tukitoimissa niin kuin auttaa. Niin siellä on, niissä on kaikissa yhteistä se, että se vuorovaikutus, sen pitää toimia sen perheen ja ammattilaisen välillä. Että se on se avainasia. Ja sitten myöskin semmoinen asia, että ammattilaisten pitäisi olla valmiita myös muuttamaan omia käsityksiään tilanteessa, kun saadaan jotakin uutta tietoa lapsesta tai perheestä tai jostain riskioloista tai niiden väistymisestä tai muutoksesta. Koska niin kuin ammattilaisille on tyypillistä se, että me helposti pitäydytään niin kuin omassa alkuperäisessä käsityksessämme asioista, eikä olla valmiita muuttamaan sitä, jos vaikka siihen tulisi mitä faktoja niin kuin lisää, niin meillä säilyy se käsitys, että tämä on tällainen perhe, tämä on tällainen lapsi. Että siitä meidän pitäisi oppia sitä niin kuin pääsemään siitäkin myös vähän eroon. No sitten vielä ihan yhteenvetona tämä viimeinen dia tässä, että jotenkin riskiolojen ja ylipäätään kaltoinkohtelun riskitekijöiden tietäminen ja arviointi on hyödyllistä, koska se mahdollistaa keskustelun perheen kanssa ja keskittymisen siihen perheen voimavaroihin ja positiiviseen ja semmoiseen niin kuin myönteiseen kehitykseen siinä, mihin, miten se perhe pääsee siitä eteenpäin ja miten lasta ja perhettä voidaan auttaa. Ja on todettu, että kaltoinkohtelun tunnistamista tai ylipäätään riskialojen tunnistamista helpottaa erilaiset arviointityökalut perhetilanteen arvioinnin osana. Ei korostaa niitä liikaa, mutta käyttää niitä fiksusti siinä toiminnassa, niin kuin siinä kliinisessä työssä osana sitä. Ja moniammatillinen yhteistyö on tärkeää, jotta näitä perheen riskialoja, kaltoinkohtelun tunnistamista, siihen puuttumisen prosessia ja sen esteitä voidaan poistaa. Ja siinä tarvitaan hyvää johtamista, yhteisesti laadittuja toimintaohjeita, vastavuorosta tiedonvaihtoa ja se, että me tavallaan kootaan se tieto yhteen johonkin sillä lailla, että se on, tehdään niin kuin oikein ja lainmukaisesti tietenkin ja perheitä auttaen. Ja sitten se, että me myöskin saadaan koulutusta siihen niin kuin tavallaan tiimeinä tai jotenkin siis eri ammattiryhmät saa samantapaista koulutusta siitä. Ja sitten se asia, mikä on myös hirveän tärkeä, ja halusin laittaa sen tuohon ihan vihoviimeiseksi, että vanhempien elämänhallintataitoja, kasvatusasenteita, vastuuta ja taitoja tulee vahvistaa. Ja tämä liittyy niin kuin ylipäätään siis moniin muihinkin asioihin. Tässä on esimerkkinä tämä riskialot ja kaltoinkohtelu. Mutta tavallaan niin kuin tänäänkin on tullut monta asiaa, missä tämä niin kuin toimii ihan joka tilanteessa. Et vanhemmat on niin kuin aika lailla avainasemassa siitä, mitä lapsille tapahtuu ja miten niitä voidaan sitten vanhempia ja lapsia paremmin auttaa. Kiitokset.